Kahdeksannen luokan oppikirjan neljäs luku. Neuvostoliitto sotien välillä. Väliotsikko. Leninin aika. Ensimmäinen maailmansota merkitsi suurten mullistusten alkua Venäjällä. Vuonna 1917 koetut kaksi vallankumousta merkitsivät tsaarin vallan loppua. Lisäksi jälkimmäinen eli lokakuun vallankumous teki Venäjästä maailman ensimmäisen sosialistisen valtion. Kuitenkin jouduttiin sotimaan pitkä ja verinen sisällissota vuosina 1917-22 ennen kuin kommunistit saivat vakiinnutettua valtaansa koko maan alueella. Vladimir Leninin johtamat kommunistit ryhtyivät heti vallan saatuaan muuttamaan yhteiskuntaa. Tarkoituksena oli rakentaa Marxin oppien mukainen kommunistinen valtio. Tehtaat, rautatiet ja pankit siirrettiin valtion omaisuudeksi, suuret maatilat jaettiin talonpoikien kesken ja valtionhallinto keskitettiin kommunistien alaisuuteen. Lopputuloksena oli sekasorto, kun esimerkiksi tehdastyöläiset ryhtyivät johtamaan tehtaitaan äänestämällä ja rahatalous romahti. Kuljetusten ja maanviljelyksen sekasorron vuoksi Venäjää koetteli nälänhätä. Tilannetta korjaamaan kehitettiin niin sanottu sotakommunismi, joka tarkoitti käytännössä valtionhallinnon päätösten toimeenpanemista väkivallan uhalla. Kun sisällissota päättyi, voitiin hallintoa ryhtyä organisoimaan rauhan ajan oloissa. Kommunistit lakkauttivat kaikki muut puolueet, myös heitä tukeneet maltillisemmat vasemmistopuolueet. Sanomalehdistö siirtyi valtion valvontaan ja sananvapautta rajoitettiin muutenkin. Jo sisällissodan aikana perustettu salainen poliisi Tšeka valvoi kansalaisia ja niin sanotut vastavallankumoukselliseksi katsotut joutuivat helposti vankileireille tai saivat kuolemantuomion. Kuitenkin talouspolitiikkaa lievennettiin vuonna 1921 hieman. Pienimuotoinen yksityisomistus sallittiin ja kaupankäynti elintarvikkeilla vapautui. Nälänhätä alkoi tämän seurauksena helpottaa ja rahatalous vakiintui. Kansalaisten olot uudessa valtiossa alkoivat pikkuhiljaa parantua, vaikka kansalaisoikeuksia ja vapauksia rajoitettiinkin. Väliotsikko. Stalinin aika. Lenin kuoli vuonna 1924. Hän oli ollut jo pitkään huonokuntoinen ja Neuvostoliiton johdossa oli käyty kiivasta valtataistelua. Lopulta 1920-luvun lopussa ylimmän vallan sai Joosif Stalin, jonka vallanhimo ja häikäilemättömyys oli suurempi kuin hänen kilpailijoillaan. Vallan saatuaan Stalin hankkiutui yksi kerrallaan eroon haastajistaan, kunnes hän oli Neuvostoliiton kiistaton yksinvaltias ja diktaattori. Vaarallisimpana kilpailijana Stalin piti Lev Trotskia, joka ensin karkotettiin maasta ja lopulta murhattiin Meksikossa Stalinin käskystä. Stalinin valtakaudella toteutettiin mittavia taloudellisia uudistuksia. Niistä tärkeimpinä aloitettiin niin sanotut viisivuotissuunnitelmat, joissa teollisuudelle ja taloudelle asetettiin tavoitteet seuraavien 5 vuoden ajaksi. Ensimmäiseen viisivuotissuunnitelmaan vuonna 1928 kuului raskaan teollisuuden kehittäminen ja suuret rakennusprojektit. Tavoitteena oli muuttaa Neuvostoliitto takapajuisesta maatalousvaltiosta moderniksi teollisuusvaltioksi. Raskaan teollisuuden avulla myös puna-armeija voitaisiin varustaa uuden aikaisilla panssarivaunuilla, lentokoneilla ja tykistöllä. Tarkoitus oli kyetä turvaamaan Neuvostoliiton turvallisuus ulkovaltoja vastaan, mutta myös kyetä levittämään vallankumousta muihinkin valtioihin. Jotta teollistuminen onnistuisi varmemmin, oli elintarvikkeiden tuotanto ja hinta varmistettava. Tähän pyrittiin siirtämällä maatalous valtion hallintaan. Puhuttiin niin sanotusta pakkokollektivisoinnista. Tähän saakka maanviljelijät olivat viljelleet Leninin heille jakamaa maata itse. Nyt heille ilmoitettiin, että pienet tilat yhdistettäisiin suuriksi kolhooseiksi ja sovhooseiksi, jotka olivat valtion omistuksessa. Perinteiset maaseudun kylät hajotettaisiin ja asukkaiden olisi muutettava suurtilojen asuntoloihin. Maanviljelijät nousivat laajamittaiseen kapinaan, etenkin Ukrainassa. Armeija ja salainen poliisi kukistivat kapinan verisesti.
Seurauksena oli laajamittainen nälänhätä, kun ruoantuotanto heikkeni ja talonpojat mieluummin tuhosivat viljansa kuin luovuttivat tuotantonsa takavarikoijille. Miljoonat ihmiset kuolivat väkivaltaisuuksissa ja nälänhädässä, varsinkin kun Stalin kielsi ulkomaisia avustusjärjestöjä toimittamasta avustuksia. Maatalouden kollektivisoinnin aikaan Stalin aloitti myös valtansa lopullisen varmistamisen. Hän syytti muita kommunistijohtajia ulkovaltojen kanssa vehkeilystä. Sekä kommunistisen puolueen että valtionhallinnon ja armeijan johdosta vangittiin ja tapettiin suurin osa. Niin sanottu suuri terrori ajoittui vuosiin 1936-38 ja siinä kuoli yli miljoona ihmistä ja vangittiin miljoonia. Vaikka Neuvostoliitto oli aiemminkin ollut diktatuuri, jossa kansalaiset joutuivat pelkäämään, uutta oli terrorin kohdistaminen valtion eliittiin. Toisen maailmansodan kynnyksellä kukaan ei enää kyennyt eikä uskaltanut uhmata Stalinin valtaa Neuvostoliitossa. Kappaleen teksti päättyy. Kuva 1. Kartta Venäjän sisällissodasta. Kuvan lähde Wikipedia. Kuva 2. Lenin pitämässä puhetta vappuna 1919. Vakavasta ilmeestä ja ryhdikkäästä olemuksesta voi päätellä, että nyt on vakavaa asiaa. Kuvan lähde Wikipedia. Kuva 3. Kun tehdään historiaa, heikot ovat vaarassa jäädä jalkoihin. Lapsia kadulla Venäjän sisällissodan aikaan. Kuvan lähde Wikipedia. Kuva 4. Yksi viimeisiä Leninistä otetuista valokuvista vuodelta 1923. Kuvassa mukana Leninin sisko ja lääkäri. Lenin on saanut sydänkohtauksen ja kärsi halvauksesta sekä aivoverisuonten kovettumista. Kuvan lähde Wikipedia. Kuva 5. Lenin ja Stalin vuonna 1922. Huolimatta Leninin vastustuksesta Stalin seurasi häntä Neuvostoliiton johtajana. Kuvan lähde Wikipedia. Kuva 6. Maatalouden kollektivisoinnin aikaa vuonna 1933 Harkovan kadulle kuolleita maaseudulta paineita talonpoikia. Nälkään kuolleiden ruumiit olivat yleinen näky kaupunkien kaduilla, etenkin kollektivisoinnista pahiten kärsineen Ukrainan alueella. Kuvan lähde Wikipedia. Luku 4 päättyy.